hyvin. Yks, kaks, kaks. Niin huomenta päivää. Toinen Otto. Kanava sisältöä vähän niinku pientä kontenttia. Miksi mä teen tätä videoa ja muita asioita. Mikrofoni chydemii tähän mun GoPro-setuppiin, että minkälaista ääntä saadaan aikaiseksi. Mutta lähdetään sitten asiaan. Mulla on täällä kysymykset ja mihin sitten vastaan. Mä halusin hakea suukiinnistyt koulutukseen sen takia, koska mä haluaisin... Miksi? Mun täti, joka on suuhygienisti nykyisin eläkkeellä, hän antoi semmoisen kimmokkeen tähän koulutuksen hakemiseen, että en voinut kieltäytyä. Myöskin hammashoitajan koulutuksesta, jota nyt tällä hetkellä on tehnyt 4 vuotta, niin on ollut tosi paljon hyötyä. Mä aloitin opiskelun elokuun alussa Kuopiossa. Koulutus toteutetaan Savonin ammattikorkeakoulussa mikrokampuksella osittain. Opiskelen tällä hetkellä avaimen opintopolun kautta. Mä oon suorittanut tällä hetkellä 37 opintopistettä. Mä oon suorittanut aika paljon erilaisia aineita. Katsotaan täältä nopeasti PEPistä. Eli mä oon suorittanut tällä hetkellä oppijana ammattikorkeakoulussa kurssin, asiakas ammatillinen sote-palveluissa, englannin kurssi, English in Social and Healthcare and Intercultural Communication osittain, suun terveydenhoitotyön perusteet, anatomia ja fysiologia, suun terveydenhoitoon vaikuttavat tekijät, suun infektiosairauksien etiologia ja epidemiologia, yleissairaudet suun terveys osittain, lääkehoito suun terveydenhoitotyössä, tämä suoritin jo joulun jälkeen, mutta anyhow, viime vuonna. Kardiologinen suunhoitotyö osittain suoritettu tällä hetkellä on käynnissä. Päänalueen kuvantaminen kuntouttava suun terveydenhoitotyö osittain tällä hetkellä käynnissä. Ja sanoinko mä sen tuon harjoittelu kardiologinen suunhoitotyö. Joo, tämä suoritetaan nyt touko-kesäkuun aikana Kuopiossa 3-viikkoisen harjoitteluna Simulassa UEF:ssä. Sitten tähän kuuluu myös parodontologinen suun terveydenhoitotyö osittain on suoritettu. Se on 10 opintopisteen laajuinen, että ollaan osa tehty ja nyt sitten tehdään Simulassa. Kesäkuussa oli sitten se loppuosuus siitä, se kliininen harjoittelu varmaankin. Valinnaisena mä oon valinnut Hop-On englannin preppauskurssin 2 opintopistettä, jonka olen suorittanut jo, ja nyt sitten sain suoritettua tämän kuun alussa Ruotsin rullaamaan 2 opintopistettä. Oma ajankäyttö, se, että mihin oman vapaa-aikansa haluaa kuluttaa, ja se, että sen ajan käyttäisi mahdollisimman tehokkaasti hyödyksi. Tuntuu aina välillä, että tämä oma motivaatio on vähän hakoteillä, niin pitää aina ottaa vähän härkää sarvista, että saisi enemmän tehtyä asioita. Tietyllä tavalla myös tämmöinen lievä lukihäiriö, joka on todettu jo lukiossa, tai oikeastaan se todettiin jo ala-asteella, mutta lukiossa sitten sain siihen vähän ekstra aikaa ja lisäapuja, niin siitä on ollut silloin hyötyä. Ja nyt tällä hetkellä en ole tarvinnut tähän mun lukihäiriöjuttuun AMK:n puolesta apuja, että olen kokenut, että pystyn pärjätä
ilmankin mitään ylimääräisiä lisäapuja tentteihin tai tämmöisiin. Että se luo tietyllä tavalla semmoista haastetta tähän omaan opiskeluun. Motivaatio on kyllä ihan mintissä 100%, vähän yli, niin mä yritän sitä saada tähän kompensoitua tähän mun opiskeluun mahdollisimman paljon. Tietyllä tavalla ryhmätöiden teko ja semmoinen kokonaisuuksien hallinta saattaa välillä vähän näyttäytyä sitten semmoisena pienenä motivaatiopiikkinä aina välillä, että siihen tarvii kyllä aika paljon kyllä semmoista omaa, hakea aina sitä omaa motivaatiota sitten aina välillä. Sitten mulla oli vielä viimeinen lämpökysymys. Saadaan vaan tämä puhelin tästä auki. Mä tein itselleni näitä videoita, että mä koen, että mä haluan jatkossa tulevaisuudessa katsoa näitä mun videopäivityksiä. Ja vähän niin kuin sitten samalla itse reflektoida, peilata sitä omaa osaamista ja sitä semmoista tekemistä, että mitä mä aikaisemmin en ole tiennyt. Ja sitten joskus tulevaisuudessa, kun mahdollisesti toivon mukaan valmistun, niin että sitten mä voin hymyssä suin katsoa, että tämmöisen juttu mä oon tehnyt ja niistä mä oon selvinnyt. Että sen takia mä haluan näitä videojuttuja tehdä. Ja myös tietyllä tavalla antaa semmoista inspiraatiota tuleville opiskelijoille, että onko näistä mun jutuista mitään hyötyä kenellekään, mutta itse koen, että haluan tehdä näitä videoita itselleni. Ja nyt sitten, eli mä käytän tosiaan semmoista ilmasta tälle sitten saan tehtyä 3D-mallinnusta kuin myös videoeditointia. Että tämmöistä softaa mä käytän näiden videoiden editoimiseen. Nyt sitten päästään katsoa sitä mun itse opiskelua arjessa. No niin, moikka moi! Toivotaan, että Ruotsin tentti menisi nyt läpi. Yes, 80! Onneksi ok. Ruotsi rullaa, opiskelujakso on nyt hyväksytysti luettu, opiskeltu. Onnea menestystä myös tuleville Ruotsin opintojaksoille. Yes! Yes! Aivan mahtavaa. Viimeisellä kerralla sain läpi. Thank God.
pikkukoiran kanssa ulos. Eikö niin? Eikö niin? Pikkukoira. Lähettäis käymään ulkona. Joo. Sitten lopputuloksena siellä on avoimia dentiinipanaamia, jotka voivat olla sitten hyvinkin sensitiivisiä erilaisille ärsykkeille, esimerkiksi kylmälle, taikka sokerille, taikka myöskin kummalle. Eli saadaan lopputuloksena hyvin varat, ypersensitiiviset hampaat. Monta kertaa myöskin siihen liittyy se, että ne hampaat alkavat heilumaan, koska siellähän se puretta toki on vähentynyt sille hirveästi enää alveoliharjattien sisällä sitä hampaan juutamaan, ne alkavat heilumaan ja sitten tällöin me puhutaankin hampaan lisääntyneestä liikkuvuudesta. No, jos se hammas itse ei sieltä sitten jopa tipahda pois, niin kenties se meidän kannattaa, hammaslääkärin kannattaa sieltä poistaa, koska tämmöisellä heilumalla ja sensitiivisellä hampallahan ihminen ei hirveästi tee mitään, se ruokailu ja ruoan hienontaminen on hyvinkin vajavaista ja kipiasta, joten tosiaan voi olla, että loputtomana sieltä on sitten poistettu nekin hampaat. Ja tässä meillä on sitten se vihoviimeinen lopputulos. Se, että pärjääköhän tämmöisillä hampaistomäärällä, niin se on vähän riippuu henkilöstä. Yleensä puhutaan, että jos ihmisellä on niin sanotusti viitoseen asti hampaat, niin kuin tässä on, ne on viitoset nämä kaksi, niin tämmöisellä purennalla just pärjää. Jos noin viitoset otettaisiin pois, eli olisi tähän neloseen asti, niin sitten johtavasti kyllä käypä hoitosuosituksen mukaankin jo sinne rakentaa proteesi. Tämmöisiä fysiologisia asioita lähdetään sitten pikkusen tarkemmin katsomaan seuraavassa, että mitä välillisiä ja välittömiä muutoksia tähän sitten vielä tarkemmin mukaan. Mitä tämä kuntouttavassa terveydenhoitotyön määritelmänä ensinnäkin on? Se on purennan kuntoutusta hammasproteettisin keinoin. Ja alakuvassa on tämmöinen kolmen välinen hirveästi siinä ruoan hienottamisessa kuule hyötyä. Toisekseen tässä on tätä infektiota, eli siellä on runsaasti pehmeitä peitettä ja varmaan hammaskiveä, myöskin viitteitä karjeksesta, eli tämmöinen hoitamaton, mitkä hoitamattomana on suu, joka sinänsä on jo suun terveyden kannalta ja yleisterveyden kannalta haitallista. Lisäksi ongelmana on varmasti tämmöinen esteettinen tai kosmeettinen haitta, eli tämän näköisenä sitten on, ja jos siellä on sitä hymyä ja naurua, niin silloinhan sieltä paljastuu sitten hampaisto, joka voi olla hänelle tämmöinen sosiaalinenkin haitta loppupeleissä. Eli tällä proteesin rakentamisella tässä on hänelle koko proteesin näköjään, niin sillä saadaan paitsi se purenta, purennallisesti tasapainoinen kokonaisuus ja hyvät syöntikyky, mutta myöskin sitten se estetiikka saadaan sinne korjattua. Nyt täytyy vielä mainita sellainen yksityiskohta, että tässä varmasti on montakin hammasta, jotka vielä voitaisiin säilyttää meillä Suomessa ikäpuhuntoohjeet. Sen sijaan, jos me hoidettaisiin tämä tapaus, niin me saatettaisiin saada tämmöinen ihan käyttökelpoinen stabiili purenta lopputuloksena. Eli tältä henkilöltä ei tarvitse varmaankaan poistaa hampaita, hän kykenee itse pitämään kotona sitä hyvää ylläpitohoitoa. Hän tekee niin hoidettu vastaanotolla opetettu käyttämään sopivan kokoisia väliharjoja ja muita välineitä. Ja lisäksi hän käy sitten vaikka siinä suunnitelmissa ammattimaisessa ylläpitohoidossa aina säännöllisiä väliä, joihin hän pärjää tällä. Mutta jos siellä on se tilanne, että siellä on koko ajan tämä hakkiretentio, niin hyvin helposti tämäkin tilanne tässä sitten rimsahtaa 100% purenta tehoa täysin hampaistolla, niin tässä sitten näissä missäkin on varmasti aina huonon esitte tänne alakuvaan kohti. Entä se toinen, jos etualueelta puuttuu hampaita, niin sitten ihmiset näkymät voisivat olla tällaisia, tässä on sitten ihan neljä hammasta, eli kaikki minä ikkisimpi, tuossa nähdään tuon kulmahampaat, aukkaaminen on varmaan vaikeeta, ja vaikka nyt puuttuisi vaan ylähyppöset, tässä on kakkoset hänellä kuitenkin suussa, niin kyllä se silti varmasti sitten miten on hankalaan. Etualue voi olla myös tämmöinen sekoitus etualueen ja taka-alueen muutosta. Tulin tänne Go Express Lahden salille vähän treenaa, tekee semmoisen pienen aamujumpan tunnin pituisen ja tämän jälkeen olisi sitten tarkoitus mennä kotiin vähän opiskelemaan, tekemään ryhmätyötä ja muutenkin katsomaan vähän niitä koulujuttuja. Tämmöistä tänään.